Nytten kun on joulun ovella, niin tehdäänpä kuule tähtitorttuja ja minä käytän omenakanelimarmenaatia, naatia, laadia, laadia. Mutta katsotaan mitä se näistä tulee. Serkkupoikakin yrittää jotenkin nätisti tehdä. Mitenköhän tuo menee? Niin kuin, mitenkö menee niin kuin omasta mielestä? Ihan hyvin, ihan hyvin. Mitenkäs mentää on? No, näytäpäs mallia. Ihan oudolla tavalla. Käännökset. No teet ihan eri tavalla kovin. No, laitat sä hilloa, kostutat sä vedellä pääse. Laita suoraan. Tuossa on vähän vettä. Suoraan hillot torttumassa. Ei kannattaako, muuten se ei pysy kiikkunnolla. Sormen työnnet, noin. Hilloa kuule tortun päin, niin on hyvä tullut. Kannattaa testata. Nami, nami. Kunhan muistaa, että keskelle torttu. Niin, eikä sivuille. Ei saa keli. No niin, eihän meillä ole vielä peltiä. Ei joo, ei. Natsi. Natsitorttuja. Tossa on Topin tommonen tötteröstöö. Tötterö! No se ei meni ihan mitään. Siinä se tekee viimeistä ja... Jee! Yeah.